Hei hei taas! Tämä peli on sellainen, joka minulla on myös kännykässä. Tätä pelaan työpaikalla, kun olen kakkosella. No, ehkä hieman liioittelen, en ehkä ihan joka kerta, mutta olen varmasti vessareissulla tätä peliä pelannut. Mitä muuta mies voi vessassa tehdä kuin pilkkiä. Mutta en tosiaan ole mikään ammattilainen. Lapsena tosin alkuperäinen Pro-pilkki oli kovassa käytössä. Eikä tämä kakkonen ainakaan huonompi ole. Ja aion tässä nyt ehdottomasti hieman tätä pelata. Otan turnauksen myöhemmin, mutta pientä treeniä alle, niin onnistuu tuo pilkkiminen sitten paremmin jatkossa. Ei kovin aktiivinen pelaaja ole ollut viime aikoina, joten on syytä hieman treenata. Otetaan itselle hyvin tuttu paikka, eli Hossa, Hossalaislammet. Täällä olen jonkun verran kalastellut. Hossassa olen käyttänyt 15 kertaa. Ja nämä Hossalaislammet ovat jääneet hieman vieraksi, kuitenkin näillä ei hirveän monta kertaa käytämättä siis tämmöisiä niin kuin Hirilohen istuslampia. Mitäs täällä lukee? Kyllä, kirjolohta, siikaa tästä oikeasti ei saa. En ainakaan usko. Isompi lampihan on semmoinen, että siellä on lopetettu istutus jo aikoja sitten. Lukeeko tässä siitä? Jos lukee, että pienempi on aktiivinen, kyllä. Isolla en ikinä ole käynyt, koska se on hyvin pusikkoinen. Mutta ei jaksa jauhaa enää shaibaa, vaan lähdetään tutustumaan näihin lampiin ihan oikeasti kaikki lajit. Ja ei muuta kuin pilkille. Kato morjesta vaan. Ja ehdottomasti lähden tänne pienen lammen luokse. Iso lampi on hyvin mystinen, en ole ikinä sieltä mitään saanut oikeassa elämästä. Mutta tällä pienellä lammella on siis tullut käytyä joitakin kertoja. Täällä oli, tämä on semmoinen paikka, missä käytiin yleensä, kun järvi, missä yleensä kalastimme, oli tuulinen. Tällä järvellä lammella käytiin siis lähinnä kuluttamassa päivät. Välillä saatiin kirjolohia, välillä ei. Mutta juuri tältä nuotiopaikan, itse asiassa en kyllä tuota halua. Pistäänpäs täältä. Näin. Katkarappua kehin ja vähän tuhdimpaa vapaa. En tiedä, olenko sitten liian syvällä, mutta tästä paikoilta kyllä kala nousi niin pirusti. Kaiken tämän joomisen jälkeen on nyt todella noloa, jos ei saa mitään. Eli 10 minuutin kisat. Hieman hiljaiselta näyttää. Olenko sittenkin liian syvällä? Kyllä tässä nyt jotain saisi tulla. Kirjoitat kuitenkin siinä kilon paikkeilla. Joten yhdellä jo pääsee aika hyvin liikenteeseen. On kyllä hiljaista. On niin vähän pilkkiöitä täällä samassa paikassa. Yleensä näistä lähtee aika kova rupattelu. Tämä on itse asiassa... No itse asiassa testasin tätä peliä hieman tuossa. Tämä on paljon hauskempi kuin se mobiiliversio, tässä nämä ihmiset jopa puhuvat. Koira haukkuu tutusti. Taidaan olla kyllä liian syvällä. Odotan tuohon 7 minuuttiin asti ja sitten siirryn hieman lähemmäksi rantaa. Ei mitään, ei mitään.
Huhhuh. Pettynyt olo. Joo. No, eikä se auta, mennään hieman ehkä lähemmäksi matalampaan. Nämä kaverit ovat tuolla syvän ja matalan rajalla. Itsekin yritän vähän samanlaista lähestymistapaa tähän pilkkimiseen. Nyt pitäisi olla hieman matalampaa. Ehdottomasti matalampaa. Kieli meni mennessään matalampi. Olisiko kirret sitten siinä rinteessä niin sanotusti odottamassa? Aika mukavasti paistelee. Sanopa muuta, ihana tammikuinen aurinkoinen päivä. Pikku pakkasta ja kalaa ei tule yhtään. Kyllä alkaa vähän jo, ei nyt sanota, että ahdistaa, mutta toki aikaa vielä 5 minuuttia. Tämä on oikeastaan samanlaista kuin meikäläinen olisi oikeasti pilkille. Paitsi että aurinko ei varmasti paistaisi. Nappaa nyt. Raastavan hiljainen on tämä vesi, ainakin meikäläiselle. Mutta kun ei tarvitse kuin sen yhden pienen nyppäisyn. Tää nykien väliä tätä viehettä, jos se auttaisi. Kaikki muut ovat tuolla suhteellisen syvällä. Olenko nyt erehtynyt? Nyt on tosiaan keskitalvi. Olenko huomioinut, miten keskitalvi vaikuttaa kalojen elämään? On hyvin mahdollista, että en ole tätä ajatellut pätkän vertaa. Viihtyvätkö kalat nyt sitten No, ei tässä auta kuin yrittää. Tämä kyllä harmittaa perkeleesti, jos tästä ei mitään tule. Aivan turha reissu tämäkin. Tyhjä arpa koko retki tänne Hossaan. No, kiiteltä ahvenia varmasti saisi, mutta niin, tässä lammessahan on oikeasti pitkää ja hyvin laihaa ahventa. Tämä on hyvin pieni lampi, kuten varmasti huomaatte tästä pelin kuvastakin, syvää kuin perkele. Joo, vähän äläkä jäi tuossa, kun piti niin hopulla lähteä, kun kello herättänyt. Tuttu tunne meikäläisille myös. Kyllä tämä taitaa mennä päin persettä koko homma. Kaksi minuuttia aikaa tehdä ratkaisuja.
Olemme joka tapauksessa, tai olet joka tapauksessa. Joo, on se tämä talavisi on mukavaa aikaa, kun tuota ei oo... Tuota hyttysi. No joo, ei tässä nyt oikeastaan... Meillä on lyhyt matka tuon punnuspaikalle, voidaan olla aika loppuun asti tässä toivoa onnekasta hetkeä. Tällä hetkellä tuntuu siltä, että sitä ei ole tulossa. Kokeilemassa välivettä. Toki jos tässä vielä ottaa kala kiinni, niin ei sitä kyllä ylös varmaan saada. Antaa olla tavallaan nöyryyttävä kokemus kaiken tuon paasauksen jälkeen. Vaikka on miten tuttu paikka, niin ei ole kuitenkaan näköjään onni myötä. No, ei tämä nyt ihan ruusuilla tanssimista ollut tämä alku. Paska alku suoraan sanottuna, mutta antaa olla. Ja nöyryyttävä. Tosin ei tällä kukaan muukaan kyllä mitään saanut. Patsi Mikko Happo saa yhden ahven, joten ei ollut kala syönillään, joten se selittää hieman epäonnea, joka minulla oli. Parilla ahvenella olisi päästy kärkeen. Täällä kiiskiä ja ahventa kiskottu vain. No, huono päivä oli tämä. Odotan vielä yksi kilpailu täältä. Se on yksi... ProPilkki ykkösen ehdoton suosikkini. Missä se on? Lehmilampi toki ne ovat aakkosjärjestyksessä, joten ei pitäisi olla jotain kevät-talvi tällä kertaa. Katsotaan, onko se meille yhtään parempia kaikki lajit, koska haluan, että kiisket myös lasketaan. Tällä kertaa myös. Tuossa se äskenkin monikaveri jäänyt nollille. Lehmilampi. En yhtään saa nyt täällä jossain oli sinne ykkössä muistan kyllä otti paikat, mutta tässä tuntuu, että ei ihan ole semmoista käsitystä, että missä se kala luuraa. Yleensä se on tuossa syvän ja matalan rajamaastossa vähän niin kuin rinteessä. Rinteessä on hyvä olla. Ne myös Mikko Happo ja veli-Matti Kananen täytyy ehkä muokata näillä paremmat nimet jossain vaiheessa. Kokeillaan tästä. Toinen lähelle. Me paskaa. Itse tulit liian lähelle. Suoraan meikäläisen otti paikoille. Oli liian hidas. No, ei auta mitään. Mennään sitten hieman syrjempään. Minkälainen... Vähän liian ehkä syvää matalalla ollaan. Olisiko tuossa hyvä? Katsotaan. Saatana veli-Matti. Meikäläisen paikan. Eikä Mikkokaan auttanut yhtään asiaan. Tällä kertaa kuitenkin yritetään, että saataisiin edes jotakin. Yritetään päästä kolmen kärkeen ainakin. Katsotaan, tarvitseeko tässä kissamaisia refleksejä. Heti sieltä jotain alkoi tulemaan. Pieni pasuriko se on, kyllä. Pieni pasuri sieltä tuli. Matokin on vielä kohdillaan, joten jatketaan ihan ehdottomasti vielä tällä. Lisää vain pasureita. Miksei lahnaakin. Tässä on ihan mukavasti pienehköä lahnaakin. Tässä järvessä muistan sen hyvin.
Älä nyt hiljene, anta tulla vaan, kun olit tulloksen. Joo, vaan sun kellokin noin paljon. Sehän pitää alkaa vissiin ottaa kallaa. Sanopa muuta. Mutta kyllä ihmettelystä sitä ei mitään muuta tule kuin tuo yksi pasuri. Pelottavan hiljaiseksi kävi tämä vesi jälleen. Pitkiä ovat sekunnit. Onko siellä madossa joku sitten totaalisesti pielessä? No onhan siinä. Vaihdetaan se tommoseen. Karvonen on vanha. Sanonko mikään, mutta vaihdetaan tämmöiseen teko surviesääskeen toukkaan, mikä ikinä onkaan. Kyllä. Nyt on vähän enemmän ehkä kokoakin tällä kalalla, sen verran hitaasti se tuolta nousee. Kyllä, tällä on jo. Tällä lahnalla on kokoa jo 0,5 kiloa. Tällaisia kun saadaan lisää, niin voitto on kyllä meidän. Joo, vähän näläkä jäi tuossa, kun piti niin hopulla lähteä. Tää se kaveri lähtee aina myöhässä. Kello herättänyt. Lisää vain. Nyt on hyvä putki päällä. Toukkakin pysyy hyvin ehjänä, yleensä aika heikkoja nämä ohuet sääsken toukat. Epäilen niiden olevan muovia, hajustettuja. Sellaisen olen ainakin kaupassa nähnyt. Vieläkö tämä reikä antaa? Tuli hieman hiljaisempi hetki. Odotan tuohon 5 minuuttiin, no ei tarvinnut odottaa. Jälleen saadaan jotakin sieltä, tämä taitaa olla lahna, kyllä. Nyt meillä on yli kilo. Tälläkin vielä saa ihan hyvin. Ei muuta kuin uutta vain. Aina kun tätä, nyt taitaa olla vähän isompi, älä pääse irti, hätytelläänkö jo kiloa, ei ehkä ihan. 700, ei, eihän se ollut edes, tuntui vain isommalta. No herrekeittua tuossa, purkistas vetäisi suoraan, kun eikö tuo hella toiminut. Herrekeet on siinä kyllä jännä, että suoraan purkissa se on aivan älyttömän tuhtia tavaraa. En tiedä, oletteko yrittäneet ikinä syödä sitä, mutta se on aivan helvetillistä syödä se edes se yksi purkki. Sen takia sitä varmaan vedellä jatketaankin. On meinaa aika täyttävää tavaraa. Joskus ravintola-illan jälkeen olen näin tehnyt, kun ei muutakaan syömistä ollut. Vetelin hernekeet suoraan purkista. Nyt tulee hyvin kalaa. Tämäkin on varmaan sinne jossain 300-400 paikkeilla. Jumalauta, tämä oli ison, ylivoimaisesti ison. Nyt on hyvä tahti päällä. Löydettiin hyvä kohta, siinä on hyvä rinne. Juuri tuossa syvän ja matalan rajalla. Siellä ne kalat tykkäävät oleilla. Harmi, että tuo äskeinen hossa oli niin huono. Onneksi se oli muillekin. Ilmeisesti tuo keskitalvi on vähän synkkää aikaa. Kivät talvella olisi varmaan kirreä tarttunut paremmin, mutta ei nyt. Nyt kyllä syö niin iloisesti, että on ilo nyppiä näitä ylös. Tämä on kyllä mukava puhua. Tämä on oikeastaan ainoa kerta, kun haluaa itse mennä pilkille, siis tämä, että pelaat. Koska pilkkiminen itsessään on yhtä helvettiä. Kalaa ei tule, yleensä on huono ilma. Sitten kun on hyvä ilma, niin et saa yhtään mitään. Mutta toki saat olla auringossa. Mukavissa maisemissa raitista ilmaa, mutta
pilkkiminen ei kyllä ole meikäläisen juttu sitten yhtään. Ehkä siksi, että niken saa juuri mitään, niin se varmaan toisi siihen lisää ja positiivisuutta, kun saisi kalaa edes hieman. Joo. Se kyllä vaatisi, että tietää hieman sen järven metkut talvisin. Vieläkö tässä tulee? Mutta ehdottomasti turnausta vaan tämän jälkeen. Olisi ehkä hauska kokeilla tuota monin peliäkin joskus. Miten se ikinä toimiikaan. Kuitenkin niin harva tätä peliä kuitenkin pelaa nykyään, että itse en tunne ketään varmaan, joka pelaa tätä peliä. Joten olisi siis ihan hauskaa kokeilla muita vastaan. Täältä vielä viimeisiä kaloja ylös. Pieni lahna, pasuurihan se olikin. Sen verran harittaa silmät jo. Toki tätä joku on voinut kiloisenkin lahnan itselleen napata, mutta luulen, että tuolla 536 ollaan aika hyvin suurimman kalankin tittelissä kiinni. Toki tässä on isoja lahnoja tässä lammessa myös. Suurin lahnani ykkösessä taisi olla. Ajatteliko erää messulla mennä käymään? Me oltiin ennakkolipuun. En ajatellut, mutta en sitä ikinä tiedä. Odotan tuohon 20 sekuntia vielä ja jos ei nyt tule mitään. Nyt tulee viimeinen kala. Perkele. Ei tässä kyllä kiire tule. Sitten vaan lähdetään kohti punnituspaikkaa. Hirveellä ravilla. Kevät-talvella taitaa muistaakseni olla niitä kisoja, kun järven päällä ei ole lunta ja juokseminen ei onnistu järven jäällä, joten tässä pelissä on paljon pieniä juttuja, joita pitää huomioida. Muistan joskus, kun en ollut edes hirveän kaukana tältä puunituspaikalta, mutta en vain kerennyt, koska kukaan tuomari? Pesonen perkele, vanha huijari. Mahtava keskustelua. Kyllä. Aavistelin aivan oikein, eli tämä riittää helposti voittoon. Muiden kalat eivät olleet lähelläkään. No, hauki oli 3,5 grammaa lähes. Mutta voitteen on helppo hymyillä isoimmalla kalalla. No niin, minä lopetan tähän, mutta ensi kerralla sitten aloitan kyllä turnauksen ehdottomasti. Tämä on kuitenkin ihan lystiä puuhaa. Ei siinä, näihin voitokkaisiin tunnelmiin. Moi moi! Tässä on